Tervetuloa kokkailemaan. Tänään tehdään valkosipulipatonkia ja kanakeitto. Ja jos jostain syystä et ole vielä tämän kanavan tilaaja, niin muistahan pistää peukkua ja kanava tilaukseen sekä kommentoida, minkälaisia herkkuja haluaisit nähdä jatkossa. No niin, tässä mulla on lähes kaikki raaka-aineet, eli porkkana, purjo, punasipuli, peruna, persilja, varsiselleri ja paprika. Olisin myös halunnut tähän tuoretta tavan selleriä ja palsternakkaa, mutta sitä nyt ei valitettavasti kaupasta löytynyt. Eli näillä mennään mitä on tarjolla. Ekaksi vähän pesastaan kaikkia ja tää persilja, vaikka otetaan tästä nyt ihan ensimmäiseksi käsittely ja pilkotaan pienemmäksi. Punasipulille ja paprikalle tehdään samantyyliset hommelit, että pesastaan tuosta suurimmat saivat pois ja paprikasta otan noin päät ja ensin halki pituussuunnassa ja sitten tommosia puolikkaita renkuloita. Noista punasipuleista mä otan päältä ne vähän huonommat lehdet pois, mitä siinä nyt sattuu olemaan, niin vähän tulee siistimpää ja sitten siitä vaan napu pienemmäksi ja myös noin sipuliosat käytän kanssa. Ja varsiselleri ja purjo on seuraavaksi siinä näköjään tulossa. No, tää on tätä samaa rataa. Mä jätän pienen kannan tuosta varsiselleristä käyttämättä, se oli vähän kovan oloinen. Ja sitten tästä purjosta myös vähän noita latvoja. Siellä oli vähän kans semmoista kehnovan näköistä, niin jätin käyttämättä. Porkkanat ja perunat siitä seuraavaksi kuoritaan. Tulee vähän aikoinaan jopa intiajat mieleen, kun oltiin perunateatterissa. No nyt ehkä tuli vähän huijattua, sillä siihen aikaan 2000-luvun alkupuolella niin ei ollut enää ihan semmoista perunateatteria kuin aikoinaan. Aika pitkälti tuli perunat ihan vakuumipakattuna ja kuorittuna. No niin, no kuitenkin tässä on nämä kaikki tavarat valmiina. Sitten ei muuta kuin kanapaketti auki ja kattilaan pikkusen oliiviöljyä tuosta pohjalle ja ruvetaan paistaa kanaa. Tämä nyt on vähän tämmöinen nopea paistaminen, koska mä isken nyt tässä saman tien jo nämä sipulit tänne sekaan ja inkivääriä myös. Semmoinen tosi reilu teelusikallinen inkivääriä. Sitten broilerimaustetta ja valamonluostarin yrttisuolaa. Myönnetään myös sinne. Joo, nyt rupeaa näyttää siltä, että kana on jo aika hyvin kypsynyt ja muutenkin niin rupeaa aromia irtoamaan, niin sinne meni yksi kasvisliemi ja yksi kanaliemikuutio, sitten reilu litran verran vettä ja sitten näitä juureksia. Sekä varsisellerit ja sitten nämä loputkin paprikat ja persiljat myös. Rupeaa näyttää aika kiva värikkäältä. Sitten vähän tuosta keittojuurespussia ja timiamia myös mausteeksi. Muutama pyöräytys musta pippuria tekee aina hyvää keitolle kuin keitolle. Ja vähän sekoitellaan ja annetaan kannen alla hautua. Suunnilleen noin 20 minuuttia, niin se on aika passeli. Sitten uuni lämpimään 200 asteeseen tehdään valkosipulipatongit. Eli tuosta noin pari ruokalusikallista voita. Ensin ihan mini lämmöllä sulatetaan tuossa mikrossa 1,5 minuuttia, että se notkistuu. Tästä tuli aika sopivan notkeeta ja sitten reilu ruokalusikallinen valkosipulimurska ja kunnon sekoittelu. Sitten ranskalaisia esipaistettuja patonkeita, pari kappaletta ja ne halkaistaan tuosta keskeltä ja sitten oikein reilulla kädellä voidellaan täältä välistä tällä valkosipulivoilla. Sitten tänne väliin voidaan pistää sit lisäksi vaikka cheddarijuustoa ja sitten pikkusen metukkaa myös. Tulee vähän semmoista extra flavoria siihen ja sitten ei muuta kuin uuniin ohjeen mukaan noin 10 minuuttia uunissa ja sehän rupeaa olemaan sitä myötä sitten valmista. Keitto on siinä kivasti sillä aikaa porissu ja vähän maistella, että onko sopivasti mausteita ja pikkusen suolaa siihen voi lisätä ja sitten ruokakermaa, pari desiä. Sitten mulla on täällä vajaa purkillinen koskenlaskija, ruokadippi, cheddaria. Sekaalitaan tänne oikein tarkasti
Tämä on todella hyvää. Mä oon tätä jo tässä vähän maistellut, niin voin sanoa, että tää on siis erittäin hyvä. Sitten patonki uunista otetaan pois ja vedetään semmoiseksi pieniksi annospaloiksi suoraan jo valmiina tuosta. Helpompi syyvä, sitten ei tarvii koko patonkia työntää suuhun huiviin. Ja nythän se on sitä vaille valmista, että ruvetaan kasalle tuosta annosta. Kippoon pistetään semmoinen sopiva määrä ja muutamat patonkipalat siitä. Näyttää meidän aika peijakkaa hyvältä. Ei muuta kuin otetaan lakki päästä ja ruvetaan maistelemaan. Kuumaahan se kyllä nyt tässä vaiheessa vielä on, kun ei sitä koskaan malta odotella, että se vähän jäähtyisi. Mutta myös hyvääkin on. Tämän patonkin kun dippaa tänne keittoon, niin aina vaan paranee. Siis älyttömän hyvä. Mä jo tässä voisin sanoa, että ihan 55/5. 55/5 kanakeitto ja valkosipulipatongit. Ai että, ei koskaan petä. Nälkä lähti, hyvä mieli tuli. Nyt on vaan vähän semmoinen raukea ja vähän kuuma. Niinhän ne sanoi, että hiki laiskan syödessä. Kiitoksia oikein paljon, kun katselit tämän kertaisen videon ja jos tykkäsit meiningistä ja muutenkin sulle ruoka kelpaa, muista katsoa myös mun vanhempia videoita ja niitä tulevia videoita. Niitä on myös tulossa lisää.